siinä on tietoksia. Tehtiä. No moi. Mä saisit oikean paikan. Pentu. Tee tule. Pentu. Aika taitava. Pentu. Aika taitava. On pentu taitava. Moi. Sitten on täällä. On täällä. Täällä on semmonen pohja, missä vähän tarvitaan. Pillinen nappula turvotettu. Kaikki menee. Sulla on hyvä ruveta pitämään nää ruokatonit täällä pihalla. Jos ne ryhmittyy, kato kahdella kaverilla tässä vastakkain ja mä menen taas. Joo, mä menen. Pentu. Mitä sä karri kiukut? Laskisäkki juoksee. Hieno. Keide ja Rane. Rane. Taitava Rane. Hieno. Keide. Iso sisimiskunta.
kahden vuoden päästä.